Näyttää hienolta. Mä kävin tuossa tyttären kanssa tuossa karusellissa äsken just ensimmäiseksi heti ja jätskit siinä syötiin ja ei uskallettu mennä kumiskaan tuohon maailmanpyörään. Mutta nyt alkaa soundcheck tuossa noin ja 8 sitten tärähtää regeet. Minkälaiset odotukset on illan keikkaa kohtaan? No aika rennot. Ei toistaiseksi jännitä yhtään. Onko niin kuin jollain tavalla erityislaatuisen mukavaa soittaa Tampereella ja tamperelaiselle yleisölle? No totta kai. On tää nyt kotikaupunki. Vaikka en nyt täältä syntyisin, mutta aina hienoa. Ei tää nyt ensimmäinen kerta, kun mä keskustorilla soittamassa, että kaikenlaisissa tapahtumissa on tullut tässä soitettua. Mutta nyt tälleen keskellä kesää, kun tää oikein hohkaa kuumuutta, tää kivinen tori, niin tää on aika jännää. Esiinnyt Niko Ahvosen kanssa. Miten te löysitte toisenne? No, se on vähän tylsä tarina silleen, että tuottaja Petri Aarnio keksi tämmöisen idean ja pyysi meitä kumpaakin sitten. Sitten me vasta tutustuttiin, kun levy alkoi olla valmis. No, kui on sujunut yhteistyö? No, ei ole pahempia riitoja ollut vielä. Mutta semmoista, niin kuin, sit kun meillä on ollut keikkoja tämän homman kanssa, niin onhan siinä vähän semmoista, niin kuin, varsinkin loppupuolella se menee semmoiseksi leikkimieliseksi kukkotappeluksi homma. Miten on kesä niin kuin muuten nyt tässä mennyt? Onko keikkailulta ehtinyt rentoutumaan? Ei ole ehtinyt rentoutua kyllä yhtään. Suora vastaus. Minkälaisista äänistä koostuu sun tämmöinen kesäinen äänimaisema? Mistä tulee hyvä kesäfiilis? No se oikeasti koostuu niin kuin siitä, että ladies and gentlemen, this is a intercity train to bla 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 ja niin poispäin. Et kyllä mä oon junassaan tässä nyt ollut 1,5 kuukautta niin kuin joka päivä ympäri Suomea, kitaralaukku siellä hyllyllä. Missä vaiheessa koittaa loma? No näillä näkymin ei milloinkaan. En mä tiedä. Mulla tulee sitten taas syyskuussa oma levy, että sitten syys-lokakuut on niinku tosi paljon keikkoja taas. Että oikeastaan ehkä marras-joulukuussa alkaa loma. Minkälaisia kesäterveisiä haluaisit faneille lähettää? Jaa, faneille. Onks niitäkin? Hei hei fanit. En mä tiedä. Seuratkaa keikka-ilmoituksia. Menkää kuuntelemaan elävää musiikkia.